Täällä tehdään skootterihommia. Customskopa tulee siitä. Täällä on toisesta skopasta purettu osia. Ja täällä on valmiina tämmönen tehomylly odottamassa sijoitusta tuonne customiin. 70 pytty, viilatut kanavat, virinokka pitäisi olla, tehty variaattori, vapaakytkin tuolla perässä, eli monenmoista herkkua. Katsotaan, mitä me siitä saadaan aikaiseksi. Ossille terveisiä. Siitä se customi alkaa muodostumaan. Reisinki iskaria ja kone alkaa olemaan hollilla sinne. Katurengasta. Ja tehoputkeja totta kai. Pärinää pitää olla. Huomenna jatkoa. Sitä tultiin skootteritarvikkeiden kanssa tänne maalle. Täällä alettiin varaosaskopaa purkamaan, sitä saadaan hyviä osia käynnin varmistamiseksi tänne meidän hienoon customiin. Ai että, se on komea. Comanche on herätetty seisonnasta takaisin tulille. Se on kiva, kun annat mönkijän lainaa, niin se palautetaan sitten tällaisena. Teinimaanki otettu esille. Sitten on tämä pienempikin 50 maanki. Siihen pistetään tuunaustarvikkeita. Tarakkaa, pitempää iskaria ja muuta vermettä. Katsotaan kaikkea, mitä keksitään vielä siihen. Ja homma toimii. Se vaatii vaan lisää, enemmän voimaa. Ei taas liiku. Ai jaa. Ei liiku. No, koitetaan. Kyllä me se saadaan sieltä pois. Kyllä näyttää tyylikkäältä jo. Seuraavaksi otetaan äänet tämmöisestä tehoputki kakkosesta. Joo, mä voin tulla auttamaan. Joo. Tässä pitäisi kaikki olla niin kuin tämän. Kaikki pitäisi olla paikallansa. Tähän pörinnät sitä kuuluu. Vaan. Hitto, kohta se pitää toi putkin kiinteäksi virittää tuohon, kun se ihastuu siihen pörinään. No niin, anna mennä. Tuliko kaikki pisarat? Tuli. Pitääkö tää sekoittaa? Joo, se pitää sekoittaa. Ota vaikka tuosta. Meissä.
että se kuta kunnolla. Homman nimi on se, että Mankin kuppipenkki. Tarkoitus olisi liimata vanut takaisin tuohon penkkiin paikalleen. Ja ajateltiin koittaa tällaista polyesteriharjaa. Katsotaan kohta kuinka käy. Kunnolla saa möttirätä sitä, että piisaa ja tarttuu. Teippasimme pehmusteet kiinni runkoon. Ja jäämme odottamaan, että se jämähtää. Miltä se näyttää? Onko hartsi on jähmettynyt ja kyllä se kato, kyllä se on tarttunut. No, eikö nämä teepit voisi jättää pistää sen päälle? Voi mun mielestä. Ei, muuten se repii tota pintaa. No niin joo, niin joo. Nämä pitää katkaista näin tämän puolen. Niin täytyy joo. Mut kyllä se tukee. Tukee ne teipitkin siellä. Puukoon. Joo, siitä. Teharimanki. Sitten seuraavaksi kuppipenkkiä paikalleen. Ja vanha pois. Mä teen siinä puuhommia ja poika väsää jotain täällä mummo pautia niin. Pautin on tullut melkein 90 kilometriä kesän mittaan tässä farmipäristelyä. Onko sulla nippuisitellä? On. Pakoputki on otettu pois. Siinä on muuten Hiluksin takarenkaat. Ne vaadittiin kesäajaksi sileämmäksi, jotta saa suditettua paremmin. Tästä tulee todennäköisesti PV-manki PV-koneella. Katsotaan nyt, onko se tämä runko vai joku toinen. Näin me ollaan suunniteltu. Ja täällä ollaan näköjään vaihdettu tämmönen tehoänkkä mummo paatiani. Hyvältä näyttää. Odotetaan, saadaan kohta soundcheckit aikaiseksi. No joo, kyllä sen oman aikansa. Oman aikansa siinä varmaan pysyy. Onko tää rengas niinku pois maasta, että se pyö voi ääntä? Taitaa pyöriä joo. No pistä pautiani tulille. Peukkua näytetään. Äänet parani rutkasti. Taas on tullut Moposportista tavaraa. Mikä sieltä nyt tulikaan? Mittari. Joo, kevarin mittari. 120 asti on tuo lukema. Pistetään se kuule sinne paikalleen. Mä otan sen ajovalon kuvun pois. Mä käyn sisällä vessassa. Joo, no selvä. Ei, mun mielestä. Niin. On ehkä tarvitse olla kun... Niin, nyt on uusi mittari asennettu. Sitten jännitetään toimivaksi. Ei muuta kuin radalle mars. Ei ihan. Pitää, ehkä vähän päin. No, on sinne tullut kilometriä mittari. Mahtavaa. Toimii. Manki on hiljennyt taas viikoksi ja viikonloppuna taas pärähtää tehoputkimanki tulille.
Hei hei.